Suomen ja Ruotsin välillä. Mä en ihan missä vaan tolleen. Tällaista se on aina. Romaanit, voi vitsi, kun tehdään laivaa. Bändejä ympäri laivaa. Mä taisin. Tää on mahtavaa. Mä itsekin lähtee sinne, että on mahtavaa. Tsekkaa tuttuja kavereita ja sitä kuulumista. Toimin tablikat. Tänä aika.
Kuppi on ollut sesonkin aikaa jokaisella kollegoilla ja muilla. Selvä. Kaas. Hyvien orkestereiden kansainvälistä kansainvälistä.
peloton. Korve toisot saati. Kuopaita kulkemaan.